Hei, katsokaapas tätä. Tällainen Airsoft-ase ja ajattelin tätä vähän tässä esitellä ja yksi asia vielä ennen kuin aloitan. En ammu tällä aseella tässä videossa. Tein ehkä joskus myöhemmin sellaisen videon, mutta tämä on tällainen Airsoft-haulikko. Niin kuin varmaan jokainen näkee. Tällainen peruskaura. Joo. Ja sitten ihan vaan tästä näin tuo ala tänne alas tosiaan sivulle ja takas sivulle. Se on latautunut. Sitten kun vaan liipasinta painaa, niin se ampuu. Ja tästä voi pistää tämmösen, ei varmaan näin, mutta tämmösen lukon päälle, että ei voi painaa liipasinta, että se on niinku varmistin. Ja sitten miten tää niinku ladataan täyteen panoksia, niin otetaan vaan lipastosta irti. Se on aivan yksinkertaista. Painetaan 2 nappia täältä sivuista ja sitten otetaan se pois. Sitten tähän on erikseen semmonen, joka nyt on tuolla erissä huoneessa semmonen putkilo, joka pistetään täyteen kuulia. Ja sitten siitä tungetaan niin semmoisella kepillä niin tänne sitten panoksia. Ja tällainen tämä on tämä minun haulikkoni ja ajattelin johonkin tähän videon lopettaa, että tämä oli vaan tämmönen esittely ja aseen nimeä, anteeksi, en nyt tarkkaan muista, mutta se oli joku M47A, olisiko ollut, en ole varma, mutta joku sellainen ja se on moro sitten, heippa!